mitään paineita. No niin, tässä on Ruotsalon Panu, terve. Terve. Sä oot tehnyt tästä teoksen. Tämä, mennään tälle. Joo, tää on hyvä. Täällä on mennään täällä tuolla kauniimmat värit. Oikeesti. Kerro Panu tästä teoksesta, mitä tää, mikä tän tarina on? Joo, jos on tälle puolelle, niin sä huomaat, että tän työn nimi on siis tää siis Suomessa, niin tää pahuus tulee idästä. Pahuus nousee idästä. Tää on tämmönen kuvainnollinen Amerikan Yhdysvallat. Ja liekki on kuuminta siellä, missä on vaalea. Se kuvaa lähinnä ehkä tässä tapauksessa semmoista, mitenkä portugalilaiset ja espanjalaiset tuhosivat tämän mantereen niin alkuperäisväestöön järjestelmäksi. Okei. Pahus tulee idästä. Itä on meille jotenkin muuta kuin taas ehkä intiaaneille tai muille ihmisille. Tässäkin tapauksessa pahus tulee idästä. Joo, tämä näyttelyssä on niin kuin, nimenä tekijänoikeudella, eli se viittaa tähän nyt tekeillä olevaan tekijänoikeusaloitteeseen. Mikä kanta sulla itse siihen aloitteeseen on? No se on hyvin selvää, että on niin suhteellisuus pitää olla joka asiassa sanan mukana, että tekijällä on oikeudet, mutta siis jos joku minun töitä käyttäisi väärin, niin mä haluaisin sille kohtuullisen rangaistuksen sitten. Niin, että kohtuullisen rangaistuksen puolesta. Joo, niin siis kohtuullisuus pitää olla. Mä olen kohtuullinen ihminen ja myös mä toivon, että muut on kohtuullisia. Että noin niin, siis rangaistus on yleensä äärimmäinen keino. Mutta varsinkin tämmöisessä tapauksessa, missä luovan työntekijän duunijat niin mahdollisesti väärinkäyttää, niin kohtuullisuus pitää olla sielläkin läsnä siinä rangaistuksessa. Että ei me voida verrata oikeasti vakaviin rikoksiin sitä, että joku luova työntekijänä työtä käyttää niin jossakin määrin väärin taikaan. Tämä olisi sitä tahattomasti. Jes, no miten, eli sä kannatat tätä aloitetta? Ehdottomasti. Hieno homma.